pystyy joku antamaan neuvoa, miten tätä energiaa saa annettua, niin munkin miekka säilyisi ehjänä. Saa kertoa tämän ohjelman jälkeen. Joo, tosiaan se vaatii sitä jatkuvaa huoltoa. Ja joka kerta, jos täällä joku harrastaa jotain tämmöisiä taistelulajeja, niin varmaankin tietää, että niin jos on puisia, niin pitää öljytä ja hioa ja tämmöistä, ettei tule tikkuja, miekkoja pitää, siis niitäkin pitää öljytä ja niin tämmöistä, että se ruostu sun muuta ja pitää huoltaa. Että se ei ole ihan vaan se, että minulla on taikamiekka, se on huoltossani aina. Koska sä muoditsit sen? En tiedä. Yksi juttu, mikä kans on vaikuttanut aseen niin laatuun, on materiaalien saatavuus. Animessa saattaa olla esimerkiksi mitä adamantium-miekkoja ja tämmöisiä materiaalisia tehtyjä miekkoja, mutta ei Okinawalla varmaan ihan kauheasti ollut adamantiumia. Ja toinen tähän liittyen, asesepän merkitys on semmoinen, joka aika harvassa animessa on hyödynnetty. Et tosiaan mulla tulee taas kerran Genshin poikkeuksena mieleen, että siellä etsitään yksi legendary joku miekantekijä, koska se osasi tehdä just Genshin näitä parhaita mahtimiekkoja, mutta niitäkin voisi hyödyntää enemmän animessa. Et kukaan ei ole esimerkiksi, ei tule semmoista animea mieleen, missä joku hahmo on saanut maanantai-kappaleen, joka hajoaa silleen, kun se aseseppä ei vaan osannut. Joo, harjoittelu animessa. Nähdään monesti näin niin Dragon Ballissa, että treenataan 6 päivää ja tämmöstä, niin... Oi jees! Kumminkin. Elikkä, harjoittelu oikeassa elämässä. Mikä takia se tärkeää? Mitkä on tärkeimmät elementit? No se, että sitä tehdään. Se, että syödään hyvin. Saadaan vähän massaa ja kaikkea ja mieltä kehittää. Ja sitten että levätään. Sanotaan näin, että 80% siitä kaikista kehityksistä, mitä tehdään, oli sitten lukemista, opiskelua tai treenaamista, puntilla käyntiä, kaikki tapahtuu levätessä. Nukkukaa hyvin. Joo, toi luku 10 000 on semmoinen, jonka mä oon kuullut muutamalta kamppailajiopettajalta. Se on nimellisesti semmoinen arvioitu määrä, mitä jotain liikettä täytyy toistaa ennen kuin se menee niin sanotusti selkäytimeen. Eli että se syntyy refleksinä, että jos sä esimerkiksi harjoittelet, että mitä tehdä, kun joku lyö vaikka kepillä tai jollakin ylhäältä alaspäin tästä. Jos sä harjoittelet joku vastatekniikka siihen 10 000 kertaa, niin sitten sen pitäisi syntyä semmoiseksi refleksiksi, että sä otat ainakin tehdä sen, kun se tulee. Tää on aika masentava luku. Mut joo, metodeja. Tää on nyt vähän hassusti, että on laitettu ikään kuin samanarvoisiksi nämä eri bulletinit, että tää ihan ylivoimaisesti tärkein on toki tää ensimmäinen näistä. Mutta nämä muutkin on täällä, koska kaikkea eksoottista löytyy historiasta. Niin tää klisee, että joku tämmöinen vanha mestari on jossakin kylmässä vesiputouksessa ja sit siellä veli voi jossakin missä asennossa ja mietiskelee, niin kyllä tätä on tapahtunut. Kyokushinkai ja härät, kyllä. Kyokushinkai on karaten tyylisuunta. Sen perustaja oli aika kova jätkä. Se saattoi vaan testata taitoja sillä, että se pysäytteli härkiä ja matsasi härkien kanssa. Tämä on siis tosi tarina. Mats Oojama on tämä henkilö ja hän tosiaan otti kirjaimellisesti härkeä sarvista. Mutta on näitä eksoottisimpia keinoja vähän päästä harjoittelemaan. Kun puhuttiin, että levätään, niin mitä kaikkea on lepo? Ja millä tavalla voi kanssa myös vähän muhentaa niitä, että ne pääsee muhenemaan ne ajatukset siellä päässä, menee niihin selkäytimeen. On tämmönen kaveri, joka harrasti kung-fuuta, ja aina silloin kun se ei treenannut, niin se kutoi villasukkia. Ja se sanoi, että se toimii, koska se on semmoinen tapa, millä se pystyy rauhoittumaan. Mikä ikinä rauhoittaa? No niin harjoittelu animessa. Tärkeimmät elementithän on itsensä rääkkääminen, yhden tekniikan riittävyys ja unen puute. Naruto harjoittelee yhden tekniikan ja hänen voimatasonsa yllättävästi nousee. Ja ei siinä. Sitten, jos muistatte, että on aikaisemman luvun 10 000, niin animessa tuntuu tyypillisesti olevan 1-X. Ja tämä X ei tunnu olevan ihan kauhean suuri, muutamia poikkeuksia lukuna. Ja metodit tietenkin kaikkien tämmöisen taistelun ja harjoittelun tietenkin luontainen neros, erikoiskyky, Uchiha Sasuke. Valkuva muisti, aika vaadittava asia. Mut sitten, jos näitä kohtaa ei oo, ja sä oot täys tunari päähenkilö, tulee eräs Naruto nimeltä mainitsematon. Niin.
tosiaan liikkeiden toistaminen. Niin sitäkin tapahtuu animessa. It happens. Eli taistelutilanteet. Kun katsotte jotain taisteluanimea tai tämmöstä, niin siinä hetken aikaa käydään taistelua. Sitten sen jälkeen vetäydytään ja puhutaan 12 jaksoa siitä, mitä just äsken tapahtui. Okei. Okay. Sitten on myös esimerkiksi Shikamaru Narutossa taas kerran, josta kerrotaan taistelun yhteydessä, että hän suunnitteli 200 tämmöistä liikettä eteenpäin tätä taistelua. Ja kesto. Mä sanoin tämän 12 jaksoa jossain vaiheessa. Ja tosiasia on, että ihmisen kunto, vaikka se olisi ihan huipussaan, ei hirveän kauan kestä. Mä sanoisin, että minuutti on aika semmoinen kriittinen aika. Jos siitä menee yli, niin sitten on kyllä aika kova kunto. Ja sitten on myöskin semmoisia kamppailulajin mestareita, jotka väittää, että jos taistelussa joutuu käyttämään 3 lyöntiä, niin siinä on 2 liikaa. Mutta liioittelu tai ei, olennaista on, että tositilanteen taistelut ei yleensä kestä ihan kauan. Ne on tosi lyhkäisiä. Koska ei ole sitä sisäistä energiaa, jolla voisi lentää ja vaihdella iskuja vaikka kuinka paljon, niin se yleensä päätyy siihen, että kun animessa ne vaihtelee niitä iskuja vaikka kuinka paljon, niin pääosin se menee yleensä siihen, että lyödään pari kertaa ja sitten se menee siihen painiin. Ollaan siellä maassa ja sitten se pääosa siitä kunnosta ja energiasta menee siihen painiin. Aivan joo. Sekä animessa että, sanotaan näin, animessa näkyy aika tyypillisesti, että ihmiset osaa tosiaan perusasiat hyvin kamppailulajista, ja ne käyttää niitä silleen tyylipuhtaasti. Että sieltä tulee sellaisia kokonaisia iskuja tai kunnollisia potkuja. Ja tämä on vähän ongelma itse asiassa myöskin ihan tosielämän kamppailulajin treeneissä. Et usein harjoitellaan jotain tämmöisiä puolustustekniikoita, että mitä tehdään, kun tyyppi tekee joku ihan semmoisen yläkoukun. Mutta sitten jos menee nakkikiskalle, niin se saattaa hyvinkin tulla ihan mitä tahansa semmoista nopeata sohinaa. Niin siellä on tosi hankalasti miettiä, että minkähän tyyppisen, mikähän toi hyökkäys oikein on, että mitä mä siihen keksin nyt. Kurkipotku! Meillä on video, nyt kun tää tosiaan ryhtiin laittamaan konetta, niin me joudumme hetkeksi etsimään sen, mutta tässä ei pitäisi mennä ihan kauhean pitkälle. Onko se nettiyhteyttä? Jos se lähtee helposti toimimaan, niin unohdetaan se. Okei, nyt lähtee. Tehdään vaikka niin, että kun me toimitetaan tosiaan nämä kaavat Draconin järjestäjille, niin toimitamme samalla linkit näihin kaikkiin videoihin, mitä me oltaisiin mielellään näytetty, jos me osuuttaa koko ajan. Vähän yhteenvetoa tästä, mitä ollaan nyt puhuttu. Kamppailulajeilla on tosiaan juuria lähes kaikkialla maailmassa ja ne on muuttunut matkan aikana hyvin paljon. Tässä se on aina kulkeutunut seudulta toiselle ja sitten siellä on kulttuuri vähän muovannut oman kaltaisekseen sitä. Ja se on kulkenut hyvin pitkän matkan, mitä se on jättänyt aina jälkeensä johonkin ja näin on syntynyt monia uusia taistelulajeja. Kamppailulajit on nousseet tunnetuiksi viihdeteollisuuden myötä ja se on käynyt kansaa dojolle. Anime, koska se on viihdeteollisuutta kanssa, se on akrobaattista, kaikkea erittäin liioiteltua ja tämmöistä, mutta ei se mitään. Perusasiat on jotenkin ok, se on näyttävää, kaikki tykkää, kivaa. Sitten animessa vähätellään harjoittelua ja se eroaa jokseenkin metodeiltaan tosiaan verrattuna. Aika täysin. Anime-taistelutilanteet, ne on aika pitkitettyjä ja tämmöisiä, koska ketä nyt kiinnostaisi oikeasti katsoa joka kerta, että nyt taistelemme kuolemaa saakka. Yksi isku ja se on siinä. Ehkä joskus, joissain taideleffoissa se itse asiassa toimii. Täällä on aika paljon tämmöistä ja tämmöistä ja kaikkea, mutta se on vaan yleisön viihdyttämistä.
ylianalysoitua puhetta. Tämä oli viimeinen kalvo. Tässä oli pikkajuoksu meidän materiaalista. Kiitos kun jaksoitte odottaa alussa.